ihan mikä vaan sinne. Juuriskin sinne, niin missä ootakaa. Joo, nyt on se Nokia 50 tullut huolosta. Ja se pitäis käydä hakemassa tuolta Irlantiskaan tammiskaan. On kuulemma nyt tullut siellä. Täytyy nyt toivoa, että ne viakkaisiin huomasin, että se toimii nyt niinku pitääkin. Ja mun puhelin soi, hei hei. Joo, se oli iso veli, joka soitti mulle. Ja kyselin, koska en menossa tänään hänelle, mä sanoin, että tässä nyt menee jokunen aika, kun mä käyn nyt hakemaan se mun puhelimeen aika huolosta. Ei kai siinä kummempaa. Puhelimessa niin oli se vika, että se näykkö pimenee. Silloin tällöin ja Bluetooth iskee koko ajan päälle ja se yrittää ikkiä laikeparia ihan koko ajan. Eikäkin silloin kun laikkaan webselaimen päälle puhelimessa, niin silloin eikenkin se koko ajan sitä herjaa. Ja se on kiva, kun mä olen sammuttanut, että se koko ajan iskee uudestaan päälle ja se herjaa. Että Excel-laikepari ja blä. Niin ei se nyt luotoo tohon, kuitenkin on takuukasut vielä. Sellaista. Ei sen kummempaa tähän päivään. Työpäivä meni hyvin, rauhallisesti ja niin pois päin. Mut palataan me asialle jossain vaiheessa. Kun tässä vaan ehdikään. Hei hei! Niin, äsken kun oli poliisi, niin kaikki ajoi täsmälleen 80-7 viikkoa. Mie ei jatka vaan 8 viikkoa ajelua välittämättä se poliisista. Eikä poliisi aika varoa liikaa. Ja sitten sakokäy semmoinen pikkusen ylinopeutta. Niin kun on niin kuin 84-85, niin ei ne sano mitään. Ja ne vikin pukkamaan sen pieneen juttuun. Äsken käy Wolfgang oli mun perseessä ihan kiinni. Meidän vaihe on taiskaan, mä tulin ohi. Ihan tos mun edeskä piti mennä tohon ekeen. Eikö se käs tos narkkuun? Se on ihan kiire ihmisillä oikeesti on nykyisin. Nykypäivänä. No näin, sekä ollaan Nokian puhelinta hakemassa. Onko nyt tämä vanha Tuusalan kiekkä, mä vaan mikä käy nyt onkaan tässä Tuusalan moottorikien vieressä. Yhtä sen nopeammin toi ei kyllä pääse. Tuo Volkswagen. Ihan kurhaa se varas minun liikennettä ja hänen autoon kolaroinniriski kasvoi hyvin suuresti äsken. Ei se mikään, ei se mikään. Tässä ollaan kohta tuolla noin. Selvikään, mikä on diagnoosi. Joo, ei se siinä mikään. 30 makso. 31 € kärkäleen sattuna. No, sinne kun ei käy pankkikortti vain käkeinen, niin. Enpä mä saan sitä ulos, kun eihän mulla ole käkeiskä. Nordia paskana se mun kortti. Ehkä kyllä tällä viikolla, ehkä ei, en tiedä vielä. ABC Tuomarin kylä. Pari mopotyttöä. 31 € maksaa. Täytyy mennä huomenna hakemaan, kun saa nyt keskenä ikänä. Toivottavasti. Vähän niinku vituttaa. Siellä oli mennyt piirilevy osittain koskevaurioista. Elikkä jos meitä mopolla sakeessa, laittaa semmoiseen kaskuun. Ettei se niinku kasku missään nimessä. No ei missään nimessä kasku. Se voi olla, että se on henkinen puhelin, koska ei häkää takuu korvaa semmoista kosteusvaurioa. Eipä se nyt voi mikään käynyt, mikä käynyt ja ei se mikään, mä olisin käynyt Nokia Porevie 808 joku päivä tässä vielä. Hirve. Ja niin poispäin. Pakilaa lähestykään. Pakilas ollaan jo. Kohta ollaan Oulun kylässäkin jopa. Ja himassa.
eikö se käskä. Yksi päivä vielä menet tällaisella vanhalla Nokiaan rumulla. Ehkä saa sen huomen oman huolosta. Kyllähän siinä nyt pelittää ja toimii, mutta todella häiritsevähän se on. Ehkä se näyttö sammuille ja ruutuut iskee päälle koko ajan. Mutta eihän sille voi mitään. Käynyt vahinko, kun on käynyt, niin minkä sille voi? Se oli se mopo ajokat, joka pikäs pikä vettä. Se oli sinne kaskuolikas vähän päässyt. Se oli vähän koskunut. Ei se mikään. Me palaamme jossain vaiheessa. Vai ehdikään.